Jaakko. Hei. Kiitos, että investoit aikaa sitten seuraavan videon katsomiseen. Ja vaihdossa mä haluan jakaa sen, että mä oon itse perustanut Tampereelle osoitteeseen Rautatiekatu 26, niin paikan nimeltä Smoothie Studio. Eli ihan parin sadan metrin päähän tuosta rautatieasemalta. Ja kaikki, jotka on seurannut mun ajatuksia, blogia, luentoja, radioa, niin tietää, että mä puhun aika paljon laadusta. Tää on nyt semmonen paikka, missä voi ihan niinku silmäilemään tulla sitä, että mitä mä itse teen käytännössä ja minkälaisia asioita mä tarjoan muille ihmisille niin, että mä oon ihan 100% varma siitä, että ne asiat toimii ja ne kokemukset, mitä ihmiset saa pirtelöistä tai eliksiiristä, suklaasta, jäätelöstä, kahvista, niin on ihan vimpan päällä. Sen takia mä esimerkiksi tarjoan rahat takaisin takuun kaikista niistä juomista, mitkä mä teen itse. Ja tosiaan osoitteessa Rautatiekatu 26 voi tulla katselemaan paikan päälle. Ja me Rahkolan Vesan kanssa tänään sunnuntai-iltana vähän fiilisteltiin visuaalisesti, että minkälaisia asioita esimerkiksi suklaan kanssa voi tehdä. Enjoy! Nyt on kyllä vähän.